semmoisena ehkä yleisotsikkona tässä kohtaa on OT-johtamis- ja maakuntarakenteissa. Ja nyt meillä on täällä alkamassa tämmöinen yhteistyöalueen maakuntien LAPE-agenttien dialogi. LAPE-agentit kolmesta maakunnasta on olleet täällä paikan päällä koko päivän, mutta ne on malttaneet pysyä oikeastaan hiljaa niin kuin tähän asti koko päivän. Ne on varmaan kauhulla jännittäneet tätä niin kuin loppuosuutta täällä näin. Ja nyt meillä on tosiaan kolme LAPE-agenttia täällä ja toimiiko tämä nyt? No eihän se toimi, kun sinne ei ole virrat päällä. Sen verran voin kertoa, että LAPE-agentit on vähän saanut meidän tämän iltapäivän toteutuksen käsikirjoitusta viime viikolla etukäteen, että he hiukan kuitenkin on pystyneet niin kuin valmistautumaan tähän yhteiseen hetkeen. Minä ja Anne ollaan jo tultu teille tutuiksi tässä näin, mutta tähän dialogiin täällä on nyt siis osallistumassa LAPE-agentti Titta Pelttari Pirkanmaan LAPE-hankkeesta. Ja Eija Alatoppari Peltola, agenttitoimintaa harrastaa Etelä-Pohjanmaalla ja Eija on sosiaalijohdon tehtävissä ollut pitkään ja myös kehittämisasioista kovin innostunut, varsin pitkään ollut myös. Kyllä. Ja tuon saman olisin voinut todeta tuosta Titasta myöskin äsken sitten varmaan Tampereen kaupungin tehtävissä ennen tätä agenttuuria, sen samankaltaisista rooleista. Ja sitten pitkänä miesvahvistuksena täällä meidän keskellä LAPE-agentti Jari Pekuri ja Kanta-Hämeen LAPEsta ja Hämeenlinnan kaupungin tilaajapäällikön tehtävissä ennen tätä. Niin, sellainen olet. Joo, kyllä. Joo, ja tämmöisellä pysty pöytäkokoonpanolla. Nyt sitten vietetään seuraava sessio. Joo, ja me on tämä iltapäivä loppuosa ajateltu viettää tulevaisuutta muistellen. Ja onko tämä päällä? Antakaa joku, joka tulee. No niin, kiitos. Nyt ilmeisesti kuuluu hyvin. Eli tosiaan tämä loppuiltapäivä ollaan ajateltu viettää täällä Lehmuksessa tulevaisuutta muistellen. Ja me lähdetäänkin tämmöisen kysymyksen äärellä liikkeelle. Eli ajatellaan sitä tilannetta, että 3 vuotta on kulunut ja nyt on lokakuu 2021. OT-keskus ja yhteistyöalueen rakenne toimii. Titta, mikä sinua erityisesti tässä ilahduttaa? Joo, mulle kun se tuli ekana, olisi kannattanut keskelle mennä sittenkin seisoon, mutta no totta kai ilahduttaa se, että se rakenne on luotu ja on ne yhteistyötahot tai yhteyshenkilöt sovittuna ja se on niin kuin työntekijöille selkeä se malli, että jos tulee sellainen tilanne, niin tietää, että kuinka sitä OT-keskusta voi hyödyntää, mutta ilahduttaa myöskin se, että on selkeä se tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminta sen OT-keskuksen osalta, että on luotu sellainen rakenne, jolla niin kuin uusien ilmiöiden osalta OT-keskus tekee itsestään tarpeettoman tietyllä aikajänteellä ja niin kuin sitä osaamista ja tukea saadaan sinne asiakkaiden kanssa tekeville työntekijöille. Niin kuin. Että se mua ehkä siinä ilahduttaa. Jatkaa ehkä vielä. Onko jotain sellaisia asioita, mitkä sun mielestä erityisesti tässä OT-toiminnossa on konkretisoituneet? No, konkretisoitunut on ne, että mitkä ne asiakasryhmät niin kun oikeastaan siellä tarkalleen on, että mihinkä asioihin se OT-keskus niin kun vastaa. Ja, että sitä onneksi jo tässä on jo tehtykin ja niin kuin ihan viime aikoinakin niin kuin selkeytynyt asiat, mutta se niin kuin on vielä sillä tavalla niin kuin selkeytynyt entisestään. Että ja rahoituskuviot on sillä tavalla, niin kuin tänäänkin tässä tuotiin esiin, että
lähteekö lasku ja mitä se maksaa, niin on ikään kuin nämä rahoituskuviot sovittu ja ne on konkreettiset, että ne ei ole esteenä sitten sille, jos apua tarvitaan OT-keskuksesta, niin sille työntekijälle, että sen ei tarvitse miettiä niitä rahakuvioita. Okei, mietis vielä sitä, että mistä OT-toimintaa erityisesti kiitetään ja ketkä kiittävät? No, asiakastyötä tekevät kiittää, mutta toivon, että myös niin kun päätöksentekijät ja johto kiittää siltä osin, että tulee sitä uudenlaista niin kun tutkimus- ja kehittämistoimintaa ja tietoa, niin kun vaikuttavuustietoa ja sen tyyppistä toimintaa. Ja on niin kun, nyt jos ajattelee, että tällä hetkellä esimerkiksi TKI-rahoitus menee aika pitkälti niin kun terveyspalveluille, niin on kiitosta saadaan siitä, että sitä tutkimus-, kehittämis-, innovaatiorahoitusta niin kun tarjotaan muillekin niin kun aloille ja tuotetaan semmoista monialaista niin kun tutkimustoimintaa ja kehittämistyötä, että siitä tulee kiitosta varmasti sitten, että tulee niin kun monikulmasta näkökulmaa ja apua sinne arkeen. Pelataan nyt tällä Madonna-mikrofonilla sitten, kun meillä vähän tekniikka tökkii, mutta oikeastaan Jari sitten voisit seuraavaksi vastata, että mikä sua ilahduttaa, kun eletään lokakuuta 2021 tässä OT:ssa. Joo, mä listasin niitä tähän paperille ja siis ilolla voin sanoa siis sen, että silloin kun tavattiin 18 vuonna siellä Tampereella kirjastossa, niin sen jälkeenhän niin kuin aika moni asia on konkretisoitunut. Ja mun mielestä yksi sellainen selkeä ja hyvä juttu, mikä on tapahtunut, ei välttämättä niin kuin OT:seen liittyen, mutta ylipäätänsä niin meillä on sellainen tietojärjestelmä käytössä, että me kyetään niin kuin näppärästi kasaamaan se kokonais niin kuin näkemys siitä asiakkaan palvelutarpeesta. Myöskin saadaan selville helposti se, että mitä palveluja hän on niin kuin käyttänyt ja tarvitsee. Ja tämä on mun mielestä aika oleellinen sitten sen OT-toiminnan onnistumisen kannalta. Sitten toinen on sellainen, meillä olikin Kanta-Hämeessä niin kuin pikkasen silloin 18 vuonna niin kuin hapuiltiin sen konsultaatiomallin kanssa, mutta se on nyt saatu tavallaan niin kuin reivattua oikeaan asentoon ja vielä sillä tavalla, että se on nyt linkitettynä nyt sitten siihen OT:ssa olevaan tietoon. Eli tavallaan kun se osaaminen on keskitetty tiettyyn paikkaan, niin se toimivien konsultaatiokäytänteiden kautta saadaan sen erityistasolle ja sitten kautta myöskin sitten perustasolle näppärästi käyttöön. Ja sitten vielä se havainto mun mielestä mulla on, että tässä OT-työskennellyssä niin kuin pianoiskoossa ehkä voisi sanoa, että sote-integraatio onnistui. Et siinä niin kuin terveydenhuolto ja sosiaalihuolto löysi niin kuin toisensa ja oivalsi, että ilman toista ei välttämättä pärjää, varsinkin silloin kun ollaan niissä asiakkaissa kiinni, jotka tarvitsevat sitä OT-tason palvelua. Ja sitten vielä niin kuin kuntatason toimijoilta on saanut sellaista palautetta, että nyt niin kuin on hyvin alkanut tämä niin kuin tutkimustiedon levittäminen kentälle, että sitä voidaan oikeasti ottaa siinä varsinaisessa asiakastyössä entistä paremmin niin kuin huomioon kuin aikaisemmin. Toki siinä on niin vielä niin kuin matkaa, että päästään niin kuin kunnollinen loikka otettua eteenpäin, mutta selvästi tämä tutkimus niin kuin alkaa ikään kuin elää oikeaa elämää niissä oikeassa asiakastapauksessa. Tämän tyyppisiä havaintoja. Joo, sä kerroit noista toiminnan konkretisoitumistakin jo, mutta ihan sama kysymys sulle kuin tuolle Titallekin, että mistä OT-toimintaa kiitetään ja ketkä kiittää? Haluaisitko sitä vielä täsmentää? No oikeastaan sanon tuossa, niin kuin, että tavallaan se osaaminen mitä on, niin se tulee sinne asiakastyötä tekevien piiriin, mutta sitten myöskin tavallaan se, että se erityistaso ja vaativan erityistason kohdalle tai välille on saatu se toimiva linkki. On niin kuin selkeä roolitus, että kuka tekee mitäkin ja myöskin sitten se, että miten se osaaminen tulee niin kuin hyödynnettyä. Ja toki sitten myöskin se, että jos miettii, että meillä on sitten semmoisia tiettyjä asiakas- tai potilasryhmiä, joiden hoitoon tai palveluiden järjestäminen on haastavaa vaikeaa, niin tämä OT-toiminta on tavallaan sitä heidän kokonaisuutta niin kuin jäsentänyt ja saadaan laadukasta tukea oikeaan aikaan. Hyvä, kiitoksia. Ja
Sitten Eija saa puheenvuoron. Mitä sä ajattelet lokakuussa 2021? Mikä ilahduttaa OT:ssa? Joo, paljolti varmaan nämä asiat, mitä tässä edellisissä puheenvuoroissa on tullut, mutta jos nyt niitä jotenkin vielä täydentää, niin se nimenomaan, että OT-keskus on löytänyt paikansa siinä palvelurakenteessa, eli siinä jatkumossa, joka tulee maakuntien erityispalveluista ja sitten on siellä todettu niin kuin tämmöistä erityisen vaativaa konsultaatiota tai sitten pidempää asiakkuutta vaativaksi asiaksi. Ja se, että se tapa, jolla nämä OT-asiakkuutta vaativat asiakkaat ja asiat siellä tunnistetaan, niin se on niin kuin selkiytynyt. Eli on tullut semmoisia systemaattisia toimintamalleja. Ja niin kuin Jari tuossa viittasikin jo näiden asiakkaiden, tai puhutaanko me nyt tänä päivänä käyttäjistä sitten alusta loppuun loogisesti. Eli nämä lapset, nuoret ja perheet, jotka niissä asiakkuuksissa on, niin heillä on varmaan niin kuin tällä hetkellä paljon kokemusta siitä palvelujärjestelmän pirstaleisuudesta ja siitä, että on monia toimijoita mukana, mutta aika usein tulee, se ei kuulu mulle jotenkin niin kuin sieltä rivien välistä ehkä asiakkaallekin esille, että se heidän asiakaskokemuksensa muodostuu semmoiseksi, että nyt ollaan semmoisen avun äärellä, että tässä katsotaan tätä asiaa nyt sitten niin, että saadaan sitä asiaa eteenpäin ja tietenkin niin kuin sitten se, että se näkyy myönteisinä asioina heidän elämässään. Se on tietenkin se suurin ilon aihe ja tietenkin sitten kun näitä vaativimman tason palveluja tuolla sivistystoimenkin puolella nyt jäsenetään tämän VIP-verkoston kautta, niin myös sitten kun ajattelee nuorten tilanteita, että kun kehittämistä tapahtuu molemmilla suurilla siellä VIP-verkostojen työssä ja sitten täällä OT-asioiden jäsentämisessä, niin monta kertaahan nämä kohtaa niitä samoja paljon palveluja käyttäviä nuoria, joihinka ne palvelupanostukset on suuret. Ja tietenkin sitten on oikeus olettaa, että se hyöty siitä palvelusta ja se niin sanottu vaikuttavuus tai vaikutukset, ne toteutuisi myös ja sitä varmaan niin kuin jatkossa entistä enemmän seurataankin ja meidän palvelujärjestelmään kohdistuu odotuksia, niin että myös tässä olisi tapahtunut edistymistä. Ja sitten se, että näissä palveluissa varsinkin nyt lastensuojelun sosiaalityö on mulle lähin, mutta tietenkin myös monissa muissa erityispalveluissa, niin se työ on aika kuormittunutta ja myös työntekijät tänä päivänä. Ja on varmasti niin kuin semmoisiakin kokemuksia, että jää aika tavalla yksin niin kuin isojen kysymysten kanssa. Että niin siellä erityispalvelujen tasolla kuin sitten suhteessa näihin VIP- ja OT-palveluihin, niin myös se tilanne olisi parantunut, että sitä kollegiaalista tukea on systemaattisesti saatavina, niin jos meillä olisi sitten myös sosiaalityössä tilanne, että siellä työntekijät pysyy ja viihtyy ja voi hyvin. Tuleeko sinulle vielä mieleen tämän lisäksi, mitä jo sanoit, että mistä tätä OT-toimintaa erityisesti kiitetään ja vielä se, että ketkä kiittää? No mä sanoisin tuohon, että asiakkaat, kyllä meidän asiakkaat kiittää meitä sitten siinä kohtaa ja sitten työntekijätkin sitä kautta, että se työn tekeminen tuntuisi mielekkäämmältä ja sillä tavalla turvallisemmalta, että siinä on sitä tiimiä ja tukirakennetta enemmän ympärillä. Ja kyllä mä nyt olen sitten niin optimisti, että sanon, että kyllä ne päättäjätkin sitten kiittää meitä, kun me saadaan parempaa tulosta aikaa. Uskotaan näin. Hyvä, kiitoksia. Seija saa seuraavan kysymyksen vedettäväkseen. No niin, otetaan koppi vastaan ja jatketaan jotenkin hiukan mietiskelemällä sitä matkaa, mitä tässä OT-valmisteluprosessissa on nyt tänne lokakuulle 2021 tultukaan. Ollut aika pitkä ja monivaiheinen prosessi, että ollaan päästy tähän vaiheeseen, että OT-rakenne toimii. Mä kysyisin ensimmäisenä Eijalta, että mikä tässä OT-toiminnan valmisteluprosessissa kaikkina näinä vuosina sua erityisesti ilahdutti? Joo, no varmaan no, uuden tekeminen ja uuden rakentaminen, sehän on aina niin kuin motivoivaa, että kyllähän
tietenkin varmaan tämä kirjan yhdistelmä OT on tämmöinen vieraantuntunen monelle vielä tänä päivänäkin ja vaikea asettaa. Mikä sen rooli ja tehtävä oikein on ja sitä se mitä suurimmassa määrin oli myös LAPEn muutosagentille silloin kun LAPE-työtä lähdettiin tekemään aivan uusi asia. Eli se, että se on saanut sisällön ja sen toimintamallit on jäsentynyt ja vakiintunut ja tietenkin on sitten jatkuvasti kehittämistyön alla, niin lopulta se on ollut hyvin, hyvin positiivinen ja myönteinen prosessi. Joo, no mitä kaikkea sä itse teit tämän OT-rakenteen suunnittelun hyväksi ja mistä sä sait tukea niin kuin sille sun roolille? Joo, no varmaan ihan niin kuin niistä ensimmäisistä LAPEn vaiheista on saanut olla siinä mukana, eli siitä vaiheesta, kun se oli pääkaupunkiseudun SOKKA kehittämisyksikkö sieltä, joka lähti tekemään maanlaajuisesti tutkimusta siitä, eli kaikille sosiaalityöntekijöille suunnattua kyselyä siitä, että mikä tuntuu ihan asiakaskeisseinä kuvattuna semmoiselta erityisen vaativalta siinä asiakastyössä. Siitä vaiheesta alkaen olen ollut jakamassa sitä kyselyä sosiaalityöntekijöiden maakunnassa ja motivoimassa vastaamaan. Ja sitten kun asioita on lähdetty jäsentelemään niiden tulosten perusteella ja siitä asteittain eteenpäin, niin se on ollut toki mielekästä. Ja sitten tämän tulevan yhteistyöalueen eri työryhmissä, kun on ollut mukana, niin totta kai se on ollut monialaista ja mielekästä työskentelyä. Joo, eli kentän selvittelyt ja sitten nämä erilaiset työryhmätyöskentelyt siinä agentin roolissa ja vähän muissakin rooleissa. Kyllä. Joo. Jari, mitäs sinä, millä ajatuksilla sä mietiskelet nyt tätä monivaiheista vuosien OT-toiminnan valmisteluprosessia ja tätä hetkeä, kun nyt ollaan, niin mikä sua erityisesti ilahduttaa siinä valmistelussa? Ehkä vähän semmoisena sivutuotteena siinä tuli sellainen positiivinen juttu, että maakunnat löysi toisensa. Me ollaan nyt sitten Etelä-Pohjanmaan ja Pirkanmaan kanssa opittu tekemään entistä enemmän yhteistyötä ja huomattu, että kaikkia ei tarvitse tehdä niin kuin itse niin kuin maakuntakohtaisesti, vaan voi miettiä yhteisiä esimerkiksi hankintoja tai tutkimustoimintaa, kehittämistoimintaa, niin se oli semmoinen ikään kuin sivutuotos tällä polulla, joka kuitenkin mun mielestä on niin kuin aika tärkeä, kun miettii sitä koko kokonaisuutta. Sitten ehkä siis se mihin olen niin kuin tyytyväinen, niin tavallaan tämän prosessin kautta se semmoinen tietty moniammatillinen työskentely selkeytyy, että mitä se tarkoittaa ja sitä päästiin niin kuin kolmen maakunnan erilaisten toimijoiden kohdalla pohtimaan, niin semmoinen tavallaan selkeys siihen tuli. Ja sitten tosiaan, mitä Eijakin tuossa äsken toi esille, niin ne on mun mielestä niin tämmöisiä positiivisia asioita tuossa prosessin aikana. Ja jos miettii sitä lähtötilannetta, niin sehän oli vähän semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, onko se kirjava vai hapuileva vai mikä sana sitä kuvaa, mistä lähdettiin liikkeelle, niin se alkoi niin kuin selkeytyä. Ja itse vaan niin kuin mietin, että tosiaan kun tässä useampi vuosi nyt on mennyt, niin se on varmaan vaati oikeasti semmoisen tietyn kypsyttelyvaiheen, että päästiin näinkin hyvään lopputulokseen. Että se vaati varmaan aikaa se valmistelu. Kyllä. Kirjavaa lähtötilannetta ja kypsyttelyä, mutta nyt on sitten ilon aiheita jo tähän vaiheeseen saatu. No, mitäs kaikkea sä itse oot niin kuin tehnyt tämän OT-rakenteen suunnittelun hyväksi ja mistä sä oot saanut niin kuin tukea ja voimaa sille omalle työlle? No siis mullehan jäi vähän se agentin ote sillä päälle, että agentin tehtävä oli innostaa ja koordinoida. Mä oon nyt siinä roolissa, mä oon nyt ollut sitten siitä lähtien. Jos miettii sitä ihan alkutilannetta, niin oon ollut mukana rakentamassa niin kuin niitä ryhmiä paikallistasolla, jotka on pohtineet sitä OT-tematiikkaa ja sitten tavallaan niin kuin siihen maakuntien väliseen yhteistyöhön, niihin ryhmiin liittyen rakentanut niin kuin linkkiä. Plus sitten myöskin tavallaan, että näen, että mulla oli roolia siinä perustason, erityistason tavallaan niin kuin, ajatusten yhdistämisessä siitä, että mistä OT:ssa on kysymys. Kuvittelisin, että tämän tyyppinen rooli mulla on ollut. Joo, tämmöisiä iloaiheita moninaisessa agentin roolissa. Joo, hyvä. No, mitäs Titta, mikäs kaikkea sua ilahduttaa nyt, kun meillä tämä OT-rakenne on syntynyt? No, oikeastaan vähän samat asiat, mitä tuossa edelläkin, että ilahdutti tietenkin se yhteinen työ eri maakuntien kesken
Ilahdutti se, että tämä valmistelu niin kuin oli hyvin kansallisesti johdettua, että eri niin kuin OT-alueetkin teki yhteistyötä keskenään, että ei lähdetty ihan täysin viittä erilaista tekemään, ja toisaalta sitten tehtiin niitä työnjakoja viiden eri OT-keskuksen kesken, että on tällä aikajänteellä saatu aikaiseksi enemmän kuin mitä olisi saatu, että viisi olisi lähtenyt tekemään niin kuin kaikkia samoja. Ilahdutti tietenkin se, että meillä koordinaattori Anna Miettunen otti tämän hyvin haltuun ja on niin kuin saanut seurata sitä työtä ja niin kuin olla sitten Pirkanmaalla sitten sillä tavalla niin kuin ehkä vahvemmin tietoinen siitä, että mitä kaikkea menee, kun tiimissä on niitä OT-asioitakin käsitelty sitten säännöllisesti. Että. Joo. Ajattelitko sä, että ne keskeiset tukijutut rakentuivat sitten myös niin kuin just sieltä kansalliselta tasolta ja Miettusen Annan toimesta ja niin edespäin. Joo. Tästä ylimaakunnallisesta. Kyllä. Et sillä tavalla niin kuin muutosagentti pääsi Pirkanmaalla suht koht helpolla. Että ollut niin kuin vahvoissa käsissä. Niin kuin. Ja sitten meillä Pirkanmaalla oli niin kuin vahva edustus muutenkin OT-työskentelyssä, että oman työn ohella ihmiset lähti tekemään sitä valtakunnallista työtä. Kyllä, kyllä. Jotenkin kuulin vähän semmoista yhteistä sitoutumistakin tuossa noin niin kuin vahvasti näin ylimaakunnallisesti. Kyllä. Joo. Haluatteko te muut kommentoida nyt toinen toistenne jotenkin iloaiheita tässä vielä, tai tuleeko jotain lisää ajatuksia? Mä voisin oikeastaan jakaa tuon, mitä Titta sanoi äsken siitä erityisosaamisesta. Että se oli mun mielestä todella hyvä, että OT-keskukset pystyi vähän niin kuin roolittamaan itseensä. Että meillä tuli semmoisia niin kuin erityisen osaamisen keskittymiä sitten niin kuin ympäri valtakuntaa. Kyllä. Kaikkien ei tarvitse osaa kaikkea. Joo. Hyvä. Kiitos tästä osiosta. No niin, nyt puhuttiin noista ilahtumisen aiheista, mutta mietitään nyt kuitenkin vielä vähän myös huolia, koska me ollaan suomalaisia, niin kyllähän me nyt vähän mietitään, että mitkä oli ne asiat, tai oliko semmoisia asioita tuossa OT-rakentumisessa silloin 3 vuotta sitten, josta olit huolissasi? Ja oikeastaan Eija voisi aloittaa, niin saa Titta vähän hengähtää. Joo, no kun muistelee nyt sitä aikaa, niin me ehkä silloin elettiin Suomessa semmoista aikaa, että näissä suurissa yhteiskunnallisissa reformeissa, se lakipohja ja sitten rahoitus oli ehkä niitä viimeisiä asioita, jotka saatiin siihen eteemme. Ja onneksi meillä nyt vuonna 2021 se on muisto vain ja kaikki on paljon selkeämpää. Mutta niitä asioita tietenkin aika paljon niin kuin aprikoi, että miten tämä OT-keskus rakenne sitten, sehän ei voi niin kuin lopullisesti vahvistua muuta kuin ihan siellä säädöstasolla ja lakiin kirjattuna ja näin sitä. Ja sitten tietysti rahoitusasiaa kovasti kanssa mietittiin, koska siihen aikaan näytti siltä, että maakuntien sote-budjetit ovat aika tiukat. Ja siitä on vaikea irrottaa kuitenkin sitten rahaa niin kuin uuteen tämmöiseen palvelurakenteeseen, uuteen toimintaan. Niin kyllä tietenkin se suoraan OT-keskuksille osoitettu rahoitus sitten, niin olihan se hyvinkin ilahduttava asia. Silloin tietysti sitten askarrutti, että miten nämä kaikki toiminnot ja muut lähtee menemään, mutta että nehän on sitten edennyt hyvin ja toimintamallit on löydetty. Onko sulla jotain sellaisia hetkiä tai sellaisia ajatuksia näiden lisäksi, mitä jo toit esiin, että mikä sai huolesi vähentymään? Tuo rahoitus oli yksi sellainen, mutta onko jotain muuta vielä, mitkä ehkä tuki sua siinä, että ei kannatakaan murehtia, kyllä tämä tästä menee? No varmaan se vaihe, kun sitten tuntui, että kuitenkin tämä iso sote-reformi lähti etenemään ja näki, mitenkä tämä asia sinne piirtyi. Ja sitten tietysti sitä ennen jo kun kuitenkin sitten nähtiin, että siitä valmisteluvaiheesta, mitä nyt esimerkiksi vuonna 2018 toteutettiin tai 2019 alussa, niin se saatiin kirjattua ja dokumentoitua niin, että se oli sitten valmis siirrettäväksi seuraavaan valmisteluvaiheeseen. Ja siinä oli tavallaan kirjattuna sitten seuraavat askelmerkit, eli asiat, niin kuin mitä pitäisi seuraavaksi ratkaista. Mun tekisi hirveästi mieli kysyä, että muistatko sen hetken, kun se rahoituskysymys ratkesi, mutta en mä kysy. Okei. Jari,
Oliko sulla sellaisia huolenaiheita silloin 3 vuotta sitten? No siis kyllä mulla myöskin ne huolenaiheet liittyy noihin resursseihin. Muistan sitä, että pohdittiin, että kun silloin 18 vuonna meillä oli se tilaisuus siellä Tampereella, niin kuultiin jotain epämääräistä huhua, että mahdollisesti jotain rahoitusta olisi 19 vuodella tullut, mutta tavallaan sen suuruudesta ei ollut niin kuin selkeyttä, mutta onneksi kuitenkin se potti oli sen kaltainen, että tätä asiaa saatiin nyt vietyä eteenpäin, mutta nyt 21 tavallaan mä koen vähän niin kuin, että se rahoituksen niin kuin riittävyys on vähän sillä niin kuin veden jakajalla, että mihin suuntaan tämä toiminta nyt tässä kohtaa lähtee menemään, että se kokemus ehkä kuitenkin on siis se, että ikään kuin näitä erityisempiä niin kuin, tuen tarvitsijoita alkaa olla niin kuin hiukan enemmän kuin vaikkapa silloin 18 vuonna, niin mä mietin siis sitä, että meidän pitäisi ehkä uudestaan arvioida siis se resurssin tarve siellä OT-keskuksessa, että onko se riittävää ja millä tavalla me sitten myöskin niin kuin kyetään skannaamaan ympäri niin kuin maailmaa siis sitä, näitä uusimpia menetelmiä esimerkiksi tai uusimpien tutkimustietojen hyödyntämistä, että onko meillä siihen niin kuin riittävästi niin kuin ihan aivotyövoimaa. Joo, hyviä pointteja. Mitä vielä sanoisit siihen, että oliko sellaisia tekijöitä tuossa prosessin varrella, mitkä sitten niitä sun huolia vähän häivytti? Pystytkö se nimeen? No siis ehkä semmoinen yleinen jakaminen, siis sitä, että siitä OT-keskusasiasta keskusteltiin ja niin kuin luotiin semmoista yhteistä ymmärrystä siitä, että miksi se tarvitaan ja mitä se tekee. Ja tosiaan siis se vielä, että sitten niin kuin kuntien järjestämisvastuulla olevat palvelut, eli se sivistyksen puoli saatiin siihen nivottua siihen mukaan, että oikeasti niin kuin sen asiakkaan näkökulmasta voitiin puhua niin kuin kokonaisvaltaisesta asiasta, eikä sillä tavalla, että siellä näkyisi vain joku tietty tai tietyt sektorit, vaan siinä on niin kuin se kokonaisuus. Hyvä, kiitoksia. Ja Titta, ihan sama juttu sun kohdalla, että palataan taas vähän muistelemaan sitä, että mitkä sua huolestutti silloin OT-rakentumisen aikana 3 vuotta sitten. Joo, oikeastaan noi samat asiat, että mua huolestutti kyllä kovasti siellä Tampereella, että pari kuukautta oli hankeaikaa jäljellä ja ei ollut tietoa siitä, että kuka ottaa kopin tammikuussa 2019 siitä kehittämistyöstä, että oli huoli, että siihen tulee niin kuin väli. Että vaikka sitä rahoitusta vähän väläyteltiinkin, niin sitten ihmiset lähtee kuitenkin eri tehtäviin ja pystyykö täysin uusi ihminen, jos tällainen tilanne tulisi, niin sitten sisäistämään sen, että voi jatkaa sitten sitä kehittämistyötä. Ja pikkusen oli siinä vaiheessa niin kuin huoli siitä, että oli turnausväsymystä lapeen ja soteen liittyen ihmisillä ja ehkä tiettyä innostuksen laantumistakin, että mitenkä saadaan ne toimijat pysymään mukana siinä kehittämistyössä, että oli kuitenkin päästy yli vähän siitä, että tietynlaisia ristiriitoja eri toimijoiden välillä ja näkemyseroja niin kun oli ollut siitä, että mitä se OT-keskus on, ja kun sen yli oli päästy, niin sitten huoli siitä, ettei se hyvää niin kun pysähdy tai että tuu siihen katkosta. Mulla oli sitten huoli myös siitä, että mitenkä iso yksikkö siitä OT-keskuksesta ollaan rakentamassa, että erilaisia toiveita niin kuin sen henkilöstön määrästä oli ja että tavallaan se vähän, että minkälaista ollaan niin kuin rakentamassa, että ei rakennettaisi sellaista pysyvää isoa yksikköä, vaan jotenkin joustavaa ja ajan mukaan elävää, että sen tyyppisiä huolia mulla oli silloin päällimmäisenä. Ja ihan sama kysymys sulle, että miten sä kertoisit siitä, että mitkä niitä sun huolia silloin muutama vuosi sitten vähensi? No tietenkin se rahoitusratkaisu oli tullut ja kansallisella tasollakin nähtiin niin kuin tärkeäksi tämä asia ja toimittiin pikaisesti, että se kehittämistyö jatkuu. Ja Pirkanmaan tasolla toimijat saatiin niin kuin pysymään siinä mukana sillä tavalla, että se linkitettiin vahvasti siihen sote-valmisteluun, niin kuin se oli aiemminkin linkitetty. Ja meidän sote-muutosjohtaja Jaakko Herralla on ollut tässä niin kuin pitkin matkaa
mukana, niin hän toi sitä OT-asiaa vahvasti esiin eri foorumeilla, että se pysyy niin kuin siellä mukana, että tuota, ajettiin sinne soteen, joka sitten ratkesi siinä ne sote-ratkaisut 2018 loppupuolella, että se semmoinen iso epävarmuus niin kuin monesta asiasta niin kuin laukesi siinä 18 loppuaikana. Että. Hyvä, eli rahoitus oli yksi semmoinen tärkeä, joka kaikkien puheenvuoroissa mainittiin, että se huolestutti, mutta myös helpotti, mutta kyllä myös tämä tämmöinen yhteinen vankka tuki ja yhteen hiileen puhaltaminen asian tärkeäksi näkeminen, se kuulsi teiltä kaikilta. No kun me tosiaan oltiin silloin 3 vuotta sitten koolla OT-yhteiskehittämispäivässä Tampereen Metsossa, sehän oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun tälle ylimaakunnallisesti tätä OT-keskustelua lähdettiin käymään niin kuin työryhmiä laajemmalla ja siellä oli tota hyviä puheenvuoroja erilaisista näkökulmista. Mitä kaikkia niin kuin erityisiä aineksia muistatte tuon päivän antaneen OT-työhön ja miten niitä erityisesti niin kuin hyödynnettiin? Aloittaisitko Jari tästä? Joo, jos mä oikein pinnistelen sinne 3 vuoden taakse, että muistaakseni mitä silloin puhuttiin, niin tota, mun mielestä niin kuin ne puheenvuorot, mitä kuultiin siis niin kuin ihan tota, tilatuissa puheenvuoroissa, mutta sitten myöskin tavallaan niin kuin ne kannanotot sieltä yleisöstä, niin ne oli sellaisia, mitkä ainakin niin kuin mun ajatuksia johdatti siis siihen, että tästä alkaa muotoutua se yhteinen näkymä, että niin kuin tämän tyyppisestä toiminnasta on hyötyä. Toki muistaakseni sen ja sun kanssa puhuttiin silloinkin, että tämmöinen tilaisuus ehkä olisi kannattanut järjestää vaikka vuosi sitten, niin oltaisiin tavallaan päästy sitä OT-palloa niin kuin heittelemään varhaisemmassakin vaiheessa tämän tyyppisen porukan kanssa. Jälkiviisaita. Niin, se on ihan, mutta seuraavalla kerralla ehkä sitten. Joo. Mutta tota, niin semmoinen, kun mä sanoin, että alku oli kirjavaa, niin tavallaan se niin kuin alkoi muokkautua vähän niin kuin yhdenmukaisemmaksi. Et huomasi, että vähän oli puhuja kuka tahansa, niin siinä on kuitenkin se sama tavalla niin kuin tavoite tai visio siitä, että mitä se OT sitten on konkreettisesti. Et sillä tavalla oli niin kuin merkityksellinen päivä, se Metson päivä. Muistaaksä nyt jotenkin, että sieltä tänne, niin kuin millä tavalla sitä lähdettiin hyödyntämään sitä päiväantia, jossa sitä vähän konkretisoisit vielä? No mä huomaan nyt, että kun mä totesin tämän 3 maakunnan tekemästä yhteistyöalueen tekemisestä, niin jotenkin se niin kuin sen päivän jälkeen niin kuin tavallaan nousi seuraavalle rappuselle ja tavallaan löydettiin niitä yhteisiä tota, näkökulmia, jotka tuki sitä OT-toiminnan tavallaan niin kuin rakenteen muodostumista. Varmaan siihen se liittyy. Kiitos. Eli seuraavalle rappuselle siitä sitten. Joo, no tota, Eija, mitä sinä kun palauttelet mieleen sitä meidän Metso-yhteiskehittämispäivää, niin tota, mitä sä niin kuin erityisinä aineksina muistat ja nostasit nyt tässä hetkessä 3 vuoden jälkeen? Muistan kyllä, että tosi hyviä ansiokkaita ja mielenkiintoisia puheenvuoroja käytettiin siinä. Miksi tämä 1, 2? Eikö se tosiaan? Käytettiin tota päivässä ja tota, erityisesti nyt sitten tämmöisiä tiettyjä asiakokonaisuuksia koskevat puheenvuorot, esimerkiksi eropalveluihin liittyen, jota tässä on valmisteltu ja muuta, niin oli niin kuin tosi selkeitä esityksiä. Ja ylipäätään niin kuin se semmoinen päälinja siinä keskustelussa oli niin kuin semmoinen, että kun on ollut siinä OT-keskusvalmistelussa mukana, niin tota, jo siinä tehdyssä valmistelutyössä olevat asiat ja sitten tämä käyty keskustelu meni kuitenkin niiltä pääkohdiltaan niin kuin tosi hyvin samansuuntaisesti ja samaan linjaan. Eli kyllä se toisaalta myös niin kuin vahvisti sitä, että se valmistelutyö on ollut oikein suuntaista. Mutta tietenkin sitten niihin sisältöihin antoi lisää aineksia ja siihen, että mitä tässä täytyy nyt miettiä vielä eteenpäin sitten täällä yhteistyöalueella ja sitten mitä maakuntien alueella ja sitten tietenkin, että mitkä on niitä asioita, mitkä on ihan niin kuin kansallisesti ratkaistavia.
vielä kiusaan sinua sen verran, että muistatko sä jotenkin niin kuin sitä vaihetta, että siitä päivä Annista, niin kuin, mihin jotenkin tartuttiin ensimmäisenä, että miten lähdettiin viemään niitä sisältöalueiden tai koko kokonaisuuden valmistelua eteenpäin, miten niitä hyödynnettiin, niitä päiväaineksia? Joo, no mä jotenkin muistan, että tuota, Nanna veti tuota tätä heti seuraavalla viikolla tätä HTE-valmistelun ohjausryhmää ja tuota, siinä oli joitakin pääkohtia kiteytettynä ihan sitten asialistalla niin tuota edellisen päivän seminaarin Annista noin niin kuin muistin virkistämiseksi kaikille ja otettiin niin kuin välittömästi huomioon siinä palaverissa ja tuota, sitten tietenkin varmaan niin kuin semmoinen ihan sitten maakunnissakin tehtävään työhön liittyen, niin se, että mitenkä kokonaisvaltaisesti nämä asiakkuudet täytyy ottaa niin kuin haltuun ja hahmottaa siinä monitoimijaisessa, monialaisessa yhteistyössä, mitä tehdään niin kuin, kun lähdetään sitten niin kuin jäsentämään niitä oikeita ratkaisuja, että tehtiin niitä sitten erityispalvelujen tasolla tai sitten OT-tasolla. Hyvä, kiitos. Eli se konkretisoiva keskustelu jatkuu siitä sitten välittömästi eri yhteyksissä ja eri tasoilla. Joo. No Tiitta vielä, jos sä kanssa palauttelet mieleen sitä meidän jotenkin hyväksikin koettua tai nyt tässä sun kollegoiden sanottamaa Metson päivää, mikä sun oma kokemus oli, mikä siitä erityisesti jotenkin jäi sellaisena antina mukaan. No oikeastaan noi kimarat, että tuli erilaisia esimerkkejä sitä konkretiaa niin kuin enemmän ja kun itse oli sitä niin kuin miettinyt, että kun on kolmen maakunnan yhteinen OT-keskus, niin sitten kun sitä verkostoa rakennetaan, niin mitä sieltä Kanta-Hämeestä tulee ja mitä Etelä-Pohjanmaalta, niin sitten esimerkiksi tämä vankilan perheosasto ja siellä tehtävä työ, niin on semmoista niin kuin Kanta-Hämeen osaamista, että niitä sitten niin kuin löytyy sillä tavalla, että oli niin kuin kiva kuulla niitä semmoisia esimerkkejä, että ajatus siitä, että se kaikki OT-tason osaaminen ei ole sitten Pirkanmaalla niin kuin tällä alueella, vaan niitä osaajia on sitten laajalti, että sitä on niin kuin hyvä silleen, niin kuin sitä sitten muisteltiinkin, niin kuin, että mitä kaikkea, tai mietittiin, että mitä kaikkea missäkin on. Että se oikeastaan jäi siitä päivästä niin kuin mieleen. Hyvä päivä ja hyviä kommentteja ja semmoinen konkretia niin kuin jäi jotenkin mieleen. Joo. Muistatko sä niitä sen päivän aineksien niin kuin hyödyntämisestä vielä jotain niin kuin erityistä, mitä tuntuu tärkeälle nyt tässä sanoa? Joo. No Jari sanoi, että kolmen maakunnan keskinäinen työ tiivistyi ja kyllä mä niin kuin jotenkin uskon, että sen päivän jälkeen se niin kuin lähti ja sillä tavalla niin kuin muutosagenttiinkin keskinäinen työ, että siitä niin kuin lähti sitä pohdintaa. Niin kuin. Toki se on ollut tässä niin kuin OT-asiassa niin kuin koko ajan, mutta että jotenkin kun se väki kuitenkin vähenee tässä joka tapauksessa tai väheni sen 18 vuoden jälkeen, niin sitten muutosagentitkin ehkä enemmän niin kuin eri kokonaisuuksiin niin kuin otti osaa keskusteluihin ja niin kuin lähti miettimään yhdessä asioita. Joo. Agenttien rooli sitten niin kuin jotenkin tämän OT-eteenpäin viemiseen myös niin kuin ehkä jotenkin vahvistukin tai näin sen vaiheen jälkeen sitten. Joo. Onko jotain vielä sellaisia ajatuksia, mitä haluatte täydentää tätä Metson muistelua? Kaikki tuli sanottua. Ehkä me sitten palataan nykyaikaan ja tämä on ollut hirveän hieno kuulla teidän näkemyksiä ja sitä teidän aikamatkailua. Mä haluaisin tässä vaiheessa muistuttaa vielä ennen ihan viimeisiä puheenvuoroja, että muistakaa täyttää ne reaktiopaperit, jos ette ole jo niitä täyttäneet, koska siinä on aivan 1000 taalan paikka nyt vielä niitä jatkovalmisteluun hyviä vinkkejä antaa
mitä tämän päivän aikana esimerkiksi teillä on herännyt. Jättäkää ne vaikka tuonne tilan takaosaan. Mutta tässä vaiheessa meidän LAPE-agenttien dialogille kiitokset.